Raamattu osoittaa kuitenkin, mistä tämäkin bändi äsken laului todella hienosti. Osoittaa sellaisen kutsun, mikä on ihan ainutlaatuinen. Paavali, josta miehet laulu, tai naiset laulu, anteeksi. Nainen laulu, niin löytyy Raamatun sivuilta. Ja hän kirjoitti yhdessä kirjeessään tällä tavalla Timoteukselle, joka oli nuori poika. Vähän vanhempi kuin sinä. Hän kirjoitti tällä tavalla, että hän on meidät pelastanut ja kutsunut pyhällä kutsulla. Paavali tiesi, että tämä Timoteus oli eräänä päivänä kuullut Jumalalta kutsun. Ja oli vastannut, että kyllä, mä otan kutsun vastaan. Ja sen takia Paavali pystyi kirjoittamaan sille, että hän on meidät pelastanut. Ihan monikossa. Ajattelepa, jos sulle tulisi sellainen tilanne, että Jumala kutsuisi sua. 1-2 tuli selkeä tieto, että sua kutsutaan taivaasta. Mitenkä sä suhtautuisit semmoiseen kutsuun? Mä kysyn, että kuinka moni lähtisi linnanjuhliin? No joo, mennään. Ja kutsuja oli vaan minä. Mutta ajattelepa, jos taivas kutsuisi sua. Mä en tiedä sun hengellisiä ajatuksia tai hengellisiä taustoja tai oot sitten ekaa kertaa tällaisessa tilaisuudessa. Mutta sä sisäisesti tietäisit, että nyt tulee jostakin muualta kuin ihmisestä tää kutsu. Ajattele, se kutsu tulee taivaasta. Ja se kutsu, joka tulee taivaasta, niin se on pyhä. Ja ajattele, kun se kutsu tulee taivaasta, niin tiedätkö sä minnekä se on päämäärä? Silloin sua kutsuttas just sinne, mistä se kutsu tulee, eli taivaaseen. Mä uskon näin, että kaikki teistä olette pienenä tyttönä ja poikana rukoillut. Siellä on pyydetty taivaan Isä. Tässä näet minut. Mutta tiedätkö, kun on aivan varma, että Jumala kutsuu jokaista ihmistä tavalla tai toisella. Ja mä uskon näin, että tänäkin iltana Jumala kutsuu jotakin. Hei Tommi, miltä tuntuu keikan jälkeen? Ihan raukealta ja onnelliselta. Kyllä. Väsynyt, mutta onnellinen. Kaikki on hyvin. Kyllä. Hyvä. Taas selvittiin. Joo. No, Antti ilmeisesti tekee, ootko tehnyt kaikki biisit tai suurimman osan? Mikä on sun lempparibiisi tai sun omasta tuotannosta? Se vaihtelee aika usein, mutta mulla on toi uusimman levyn viimeinen laulu, semmonen alttarilaulu on oma suosikki niin kuin sävellyksellisesti tällä hetkellä. Niin me haluttais haastatella yhtä yleisössä ollutta. Ja sun nimi on? Virve. Virve. Annetaan Virvelle vähän, Johanna tästä vähän aplodettiin. Hyvä. Hyvä. Mones kerta tää oli, että sä olit? Ensimmäinen. Ja tuutko uudestaan? Tuun. Tai siis mä en ollut HV:n keikalla ennen. Niin se oli ensimmäinen. Niin justi. Joo. No mitä sä tykkäsit? Älyttömän hyvä. Yes. Se oli hyvä, kun mä oon tässä vieressä. Niin, voisitko Johanna mennä vähäksi aikaa tuonne nurkan taakse, niin me kysytään uudestaan. Hei, tää oli mieletön juttu. Fate Corner kiittää teitä HP, huippujuttu, että tulitte tänne. Mä haluan antaa teille vielä ison käden. Hyvä HP. Mä oon teidän ykkösfani. Tiedä oikein kumpaan pitäisi puhua. Yes.